Onhan tuolla tilaa eteenpäin sitten, että mihinkä ne nyt ottais autoja. Kattokaa mitä ne tekee, ja siistiä. Joo, se tekee niinku syöksy kierrettä näköjään. Menee melkein ilmavirra tuo potkuri. Vetääköhän tota ympyrä vai tynnyriksi, jos sanot. Tekee pienen syöksyn jo. Vanha kone tolkaa, se on huollettu hyvin, ettei se tuu alas sieltä. Jos olet alas. Niin, tulee se ennen mitään myöhemmin on, mutta tulee se. Siis niinku... Omia aikojaan vai tekeekö syöksy? Menee aika lähellä. Se aika hienosti menee tossa, läheltä menee. Se menee vapaalla melkein, nyt kohta röppöt lähtee. No. Kyllähän tänne oikeastaan, mitä mieltä olette, kannatti lähteä. Vaikka tää on ihan vasta alussa. Nyt se laskeutuu. Mutta hyvä, että on alussa, niin me ei, niin kuin, ei missattu oikeastaan. Ei, ne oikeastaan yksi tavallinen potkuri, koska niitä nyt näkee lahen ylläkin ihan jatkuu. Se näytti olevan tavallinen. Tää on nyt sama tai eri. Tää voi olla eri. Voidaan käydä tuolla kohta mettällä.
On tää erikoinen ihan selvästi. On, kun tuossa on punainen, siinä ei ollut punaista. Punaiset salasiivet, joo, ja eri tuossa on numerotkin tuolla kylissä. Se on erikoinen kyllä, kaksi tässä on kyllä. Tuossa on ylhäältäkin punaiset siivet. Aika hienon näköiset. Väritetty, joo, joo. Katsotaan. Siinä on kaksi paikkaa, eessä ja takana. Lentäjä istuu takinmaissa. Siinä on niinku sitten, jos joku olisi kyyissä, niin yksi paikka. Mikalle varattu sinne. Pahkas. No vois tukka vähän hulu, mutta... Niin. Ei toki niin. Okay.
ja välinen lentäjä urankin tehnyt. Tapio on Suomen Ilmailuliitossa mukana aikaisemmin, jotta Timo Hyvösen kanssa Tapio pitkä. Ultimate on erittäin taitava ja näppärä kone tähän ja on myös itseä tuolla urheilutaitolentopuolella myöskin kilpailussa, eikä totta vaan? Kyllä taitolento on ura ja on saavuttanut sekä Suomen mestaruksentuksia useita. Kone sinänsä kakstasoinen kone on hieno siitä, että myöskin alaspäin tulevat linjat pystytään tekemään suurista vastuusta johon riittävän pitkiksi. Lähimmillään koneet lentäessään, niin
etäisyys on vain noin pari kolme metriä, normaalisti riippuen siitä, että tota noin, kuinka kaukana ollaan yleistä, niin välillä saadaan lentää vähän kauempana, mutta sitten kun tullaan, jos lentää oikein tiiviisen, niin sanotusti timanttiin tai fingerboardiin, niin silloin lähimmillään etäisyydet ovat 2-3 metriä. Siinähän ne on. Mainostin sinulle vähän aikaa sitten, että jos haluaa liittyä DCL:n jäseneksi, niin kannattaa liittyä. Zoomeri. Sanoin sitten, kun se alkaa riittää siinä. Nyt sulla on aika lailla mahkuja. Kokeilen nyt. Nyt sä voit saada äänet aika lailla. Sä voit vaikka tsiikata, että missä tää on kamera, niin sitten. Kameran suuntaan, niin suhtkaat samassa suunnassa. Joskohan tuo Dante, mutta katsotaan se kerkiä kyllä vielä kiitareita. Oi, jalkoja on 4. Siinä on Dante. Siinä se vetelee vielä kuin viime pyörää, sitten niin kuin on maassa. Katohan, kuin hyvä kuva. Se tuli siinä. Suora, hyvä spotti, kato näin. Näin suora. Joo, siinä on joku savu. Siinä on yksi vaan, joo, se pystyy tekemään vähän keltainenkin. Jotain liikettä. Sillä on tollain selässäkin varmaan hyvin. Se tuli aika vauhdikkaasti alaista. Koneen parkkipaikalla omaa tyttövuoroansa. Joo, sillä on tollain vähän niinku, joka pystyy ehkä leijailemaan, kun laittaa kään. Mutta tossa varmaan on ehkä se, näyttääks? Tällä hetkellä suoraan tuolla yläpuolellanne kootaan tätä Suomen ennätyshyppyä, eli katsotaan tuleeko sieltä, siellä pitäisi olla 6 henkilön ryhmä. Sen jälkeen he purkavat sen, tekevät uudestaan telakoitumisen eri paikoille, ja tämän jälkeen Suomen ennätys on siinä. Jos heillä aikaa jää vielä, niin he tulevat tekemään vielä tornin ja laittavat päällekkäin varjonsa kiinni. Siinä se tuli maahan. Tuo. Siellä on tuo keltainen. No. Asento on, niin sieltä pystyy tekemään sitten tuon. Sieltä ne tulee tuon yhden kypärän kameran. Tässä on hieman hyvä, yrkäämässä ohitse lentejä Miikka Rautakouran kanssa. Miikka, aiotko vetää vähän enemmän G-voimia tällä kertaa kuin aurinko? Siinä menee he, laskut, noit miehet, laskut. Tossa. Kone kiitti vaihtuu, miksi? No, tupeli tänne. Onhan se rehellisyyden nimessä toi Ovo on. On se, se on hieno kone, että Eagle on oikeesti hieno kone myös, mutta Ovo on oikeesti hieno kone. Sen takia, että se on suorituskyvyltään vielä parempi.
Eli tuo Eagle on se, millä Mikael ensi aikaisemmin tuossa aktikirjoitusryhmän kokoonpanossa. Onko kone, mihin viittaa, on Extra 330 kone tällä hetkellä tuolla oranssilla ulostiellä teidän DC-3-lentokoneen vierestä. Ja hän tullaan omalle lähtöpaikalleen. Siellä Harri Kanto ensin temputtaa tätä konetta, näyttää todella tiukkoja taitoita liikkeitä. Vähän samanlaisia, mitä Miikka tulee lentämään rinnan kanssa hetken kuluttua. Rinna voi täällä katsoa, että miltä tuo näyttää tuo liikehdintä. Vielä ehdit juoksemaan karkuun rinne, jos siltä tuntuu. Auton avaimet. Hän kaivaa auton avaimet, mutta Miikka taitaa napata sen verran tiukasti kiinni, että Asikkalan kunnanjohtaja ei pääse enää karkuun. Miikka, miltä tuo Arctic Eaglesin kokoonpanossa lentäminen tuntuu? Kerroit, että sillä on aika valtava ura takana ja monta eri konetyyppiä. DC-3:stäkin puhuimme, mutta... Kyllä, jos me mennään tätä silmukokoa, mitä se oli. Tämä on tyllinen, ei herra jästäs. Kuule, Kreppelissä olen tuolla. Kreppelissä. Vieköhän sitä tuplasi. Tuo koneen kevoava kestävyys on nimenen suuret askel kone. Että pääsemme katsomaan, kun asiakkaan kunnanjohtaja Linna on kaksi yksi siellä varmaan on ohjaa. Tässä on kaksi paikkaa. Tämä ohjaamo sijaitsee siinä koneen takana, mistä sitä ohjataan. Ja Harri Kanto tosiaan meille sitä tänään. Hän on hyvin tässä käytetty taitolentokonetta omasta toiminnasta. 300 sillä harjoitellaan juuri noita taitolentoliikkeitä sekä vähän niin kuin liukkaankelin harjoittelua, mikä on aika tärkeä siinä vaiheessa, että jos tulee väärä. Suoraan niin korkealle kuin jaksaa. Sitten vaan hyytyy tossa. Katsi paikkaa, sillä voi välillä hauskuttaa kyydissä kavereitakin. Se on myös hienoa, kun tuossa noin savut, niin sitten näkyy noin liikerokki näkyy, kun ne silvukot ja kaikki. Tulee se siistiä. Siisti esi. Pyöräinen, ettei saa rumpuun sisällä.
Sitten saa enemmän niinku pois. Väärin päin. Kuva muoles. Tämä on aika kova kokemus hänelle. 400 tuntia lentoaikaa ja hän on äsken tässä juttelin Tapio Pitkäsen kanssa, niin hän on Tapio Pitkäsen kanssa käynyt myös tosiaan Espanjassa siinä avoimessa kilpailussa. Sieltä paikan päältä voi lainata konetta ja siinä lentoajalle. Vähän niin kuin viljetutsi meitä tavallaan. Isompi porukka, niin se on varmaan hirveen kallista. 10 henkeä, jos se olisi tonne, niin olisi 100. Jos olisi 500, niin se olisi 50. Nenä. Se taitaa tulla.
seikkailuun varattu tuonne. Se voi lähteä armeijan kuljettua. Toi lentää jo varmaan vähän kovempaa. Olisiko joku 600-800? Siinä on pyörä tullut. Se menee hitaan. Eikö tosta koneesta hän sais pyörät kyllä alas ylös? Tosta koneesta saakin pyörät ylös. Nyt ne pyörät on taas siinä ylhäällä. Se on laittanut ylös. Nyt sille on pyörät sisässä. Minä itse olen ilmaluokiston kouluttava liikelentäjä myös jatkolähdin. Itsellä Bonanza on kuitenkin nykyään korvat lennetään sitten kaksimoottorivaihe sekä mittarilentokelpuutus. Mittarilentokelpuutus tarkoittaa sitä, että voidaan lentää ihan tuolla sukkelissa pilvessä ja pärjätään pelkästään tämän koneen mittaristolla. Ja sitten viimeisimmässä vaiheessa ilmaluokista käyttää että juuri tätä kyseistä Phenom 100 konetta. Joo, liikenneluokan suihkumoottori, joo, se on näin. Ihan enimmistään tuolla Euroopan kentällä liikennelentokoneena, varsinkin korona-aikana on lisääntynyt liikenneluokan niin, koneiden käyttö. Joo, sieltä se on enemmän, että siellä voi lentää turvallisesti vain oman korvan kesken, ja tämä kone tyyppi on siihen aika loistava. Vielä. Voithan me tuolla. Vielä. Tällä näyttää sen koneen liikkeelle. Mahtavaa. Kiitoksia Tuomo ja ehkä lähdet itsekin harrastamaan sitten Asikkalan kunnan kanssa tätä laskuvarahyppyä myöhemmin. No täällä Asikkalassa on ainakin hyvät mahdollisuudet, että lentokenttä ja tota noin, kerho, joka toimii täällä, niin ei tarvitse lähteä kovin kauas. Ja hienoahan se, kun noustaan tonne, niin katsoo. Ikinä sähkölentokone lentää Suomen lentonäytöksessä. Niin tää on nyt, niin otan sähkölentokone. Siellä tuo sähkölentokone on hiljaa ääneltään, että kun se ruutuu teidän ohitse, niin ette välttämättä. Kantomatka pienenee, eli sillä voi lentää vain vähän vähemmän matkaa, kun se paino ei sitten taas enää parane. Ja sitten kun haetaan sinne vielä matkustajia kyytiin 1 tai 2, niin voi olla, että painot rajat tulevat vastaan. Eli akun koko on vielä tämä ratkaiseva tekijä tällä hetkellä ja isoin haaste. Akkuja pitäisi kuitenkin olla kevyitä ja sen verran pieniä, että niillä voisi lentää. Tämän takia nämä sähkölentokoneet yleistyvät varmaankin ensin yleisilmailuun ennen kuin sitten noihin ammattikoneisiin. Kattokaa minkälainen muotoinen, vähän hienon näköinen. Futurist on tosi. Suomessa. Se on tosi upeata ja kehitys varmaan niin kun jatkuu ja saadaan akkutekniikkaan tässä on niin kun se ratkaiseva. Menee muutama vuosi niin akkutekniikka kehittyy edelleen ja se on ympäristöystävällinen oikein tehtynä. Juuri näin, että tämäkin Pipistre Alfa, joka tällä hetkellä lentää, on aivan uusi kangaspäällyste. Kangaspäällyste. Ja sitten se on vielä niin jännä se karkeinen. Paneria, metallia ja tuota, kangasta. Ja sitten se vielä nämä siivet, tämä on taitolentokone aika kovassa rasituksessa, 6,5 keittä täytyy kestää. Niin tuota,
ne ommellaan liimauksen lisäksi nämä kankaat toisensa siiven läpi ja se on 2800. Paikallaan lehti jo ja sivuttaa ja taas mille takaperittiin. Mennä osta sitä uudelleen. Varmaan nauttii ja nyt varmaan joka kerta kun ne lentää, niin noita lähtee. Eikä ole katsoa. Oliko tässä nyt se kunnanjohtaja varmaan tässä kunnassa? Lennostaan ja on hyvin innoissaan Rahlin vesivehmaan kentän kanssa. Tänne tulee Suomen se vesivehmä on vai väärin? Marjo Koskinen Suomen 99, joka myöskin on mahtava ja täytyy sanoa, että tämän ammu. Sää suosii, mahtava aika ohjelma ja aivan mieletön yleisö. Knock him out for the night. One time, knock him out. Two times, knock him out.